Hyvät sotaveteraanit, on mukava nähdä teitä kaikkia näin runsaslukuisena täällä tänään meidän syysretkelämme ja ilo varsinkin nähdä, että näin moni vielä jaksaa tulla paikalle ja on voimissaan ja niin edelleen. Tänään Suomen lipun päivänä, jona tätä retki on perinteisesti järjestetty, niin on myöskin hyvä muistella täällä, kun mennään tänne metsään ja muuta, niin muistella niitä hetkiä, mitä te olette joskus aikanaan kokeneet. Ja päivän ohjelmasta sanon nyt nopeasti sen verran, että meillä on tässä nyt ihan yleistä keskustelua ja muistelemista ja sitten tehdään muutama semmoinen kävelylenkki. Ja sitten retken lopuksi vielä istutaan laavulla ja jutellaan lisää ja vähän syödään ja sillä lailla. Ja ei tässä sen kummempia, että kiitos vaan osallistumisesta ja kiitos teille kaikille menneistä teoistanne, että muuten ei saataisi olla täällä vapaissa metsissä tänäänkään. Kiitos.